Hyvää huomenta Ruuhilammelta. Lähdettiin tähän vähän aamulenkille näihin maisemiin ennen töihin menoa. Kyllä. Parin päivän päästä se olisi sitten reissuun lähtö. Startti Mäntyharjulle. Siinä vähän nähtävyyksiä ihailleen, niin sen jälkeen lähdettäisiin sitten kohti Repovettä polkemaan. Fiilikset on ollut pitkään hyvin semmoiset odottavat, malttamattomat. Ollut aika hässäkkä kevät täällä ja Karkkilassa päin. Ja toki toi reissun valmistelut ja kaikki on ottanut siitä omaa osansa, mutta sitten on muutama duunikin ollut, mistä ei ole ihan osannut, niille ei ole osannut ihan ei sanoa. Niin tekemistä on ollut ihan mukavasti. Tää retki tulee oikein oivaan väliin. Pääsee vähän irtautumaan taas kaikesta noista duunikuvioista. Ja mikä toinen, ei ole oikein ehtinyt täällä kevään edistystä seuraamaan. Että kesä tulee ihan hirveätä vauhtia. Ja se on sitten toinen juttu, mitä odottaa oikeastaan, että Mäntyharjulle pääsee. Niin rauhakseen katselemaan luontoa, kevään edistymistä ja kesän tulemista. Olen luvannut nyt vielä ihan hyvää ilmaa. Mä oon ihan tyytyväinenkin, että nyt loppuu noin 30 helteet ja tipahtaa sinne 20 korville. Ei tarvii hikoilla kuin pieni eläin, kun tuolla kampeaa pitkin polkuja menemään eteenpäin. Karkkila ainakin on kesä tullut. Ekat pääskyt nähty. Ja käkikin kukkunut. Apteekkireissu vielä tänään. Tarvii varmaan vähän hakea. Kyypakkaus löytyi himasta vielä, mutta jos sitä muutaman buranan ottais mukaan. Sitten alkaisi olla akut ladattu ja kartat piirretty ja jännä homma. Ui, siellä on kauris. Ei varmaan näy. Saaks tällä vekottimella zoom? Sai sillä se. Ehkä se näihin kuviin ja näihin tunnelmiin on hyvä lopettaa täältä Ruuhilammelta. Pysy kanavalla, pistä seurantaa kaikki mahdolliset Instat, Faset ja YouTubet, niin pysyt mun seikkailussa kärryillä. Se on moro. Mun mammani menisi vieläkin orattamaan. Se on vaan se maisema vaan on semmonen, että siihen ei kyllästy. Ei. Ja sit kun se sitä jaksaa tuijottaa. Iltaruskot on aina erilaisia. On se kyllä niin. Ja varmaan niin nyt, että se mökki on vähän korkeammalla, niin näkee sen järven ja sen luonnon. Niin se avautuu semmoisena panoraamana siitä, että silmä ei väsy siihen maiseman katteluun. Riippuu, se on aina eri kanavaa varmaan, että mihin vuorokauden aikaan katsoo ja minkälainen sää sattuu olemaan tai vuoden aika, niin aina tulee eri ohjelma. Joo.
Kyllä. Mä olen aina sanonutkin, että silloin kun 4 kanavaa katseltiin tuolla noin ennen kuin näitä kanavia tuli lisää, niin meidän viides kanava oli siinä olohuoneen ikkunassa. Joo. Sen takia me tehtiin näin isot ikkunat, että yksi seinä on melkein ikkunaa. Ja sama tähän ökkiin. Kassa pugannut. No niin. Tää varsin. Matoja. Käsin purkitettu. Niin varmaan. No. Ja kun ei turhan niitä on tuolta alkaa mettästä yrittää kaivaa. No joo. Tein sitten tämmösiä maastopyöräretkiä. Anna euroalennusta. Joo, menee se. Hyvä. Se on tolla, niin mä pääsee tien päälle. Niin joo. Se on. Loistavaa. Ei mitään, kiitoksia. Hei, mukavaa kesää. Sama. Ja viikonloppu. Tervehdys. Tervehdys. Missä me istutaan nyt? No me istutaan Villa Aurorassa 1913 rakennetussa talossa, joka on osa Mäntyharjun kirkonkylän vanhaa kulttuurivirtaa. Mä ajoin tuossa fillarilla oli ja kiinnitti heti huomioon, että niin vanhoja hienoja rakennuksia ja sitten vielä kun pihan kurvasit, niin ne riippumattoja tuolla puissa ja ne on itsellä vähän sydäntä, koska mä en ole millään hetkellä jonkun riippumatossa ja se on mulle tärkeä. Mikä juttu toi riippumaton puisto on? No se lähtee siitä ideasta, on tullut siis vuonna 2015 jo, eli että ihmiset voi kokea luontoa sen niin kuin omimmassa paikassa eli luonnossa ja riippumatto on hyvä siihen. Et kesällä meillä on siellä semmoinen 10 riippumattoa ja niihin voi tulla kuka vaan oleilemaan, ei tarvitse tulla tänne meidän asiakkaaksi. Eli minkälaisia te tässä tarjoatte bed and breakfast majoitusta ja mitä? Joo, no meillä on ihan perinteinen bed and breakfast, vaikka sillä nimellä ollaankin, koska meillä majoitus on kaikki toisissa rakennuksissa ja sitten siellä on aivan ihan ja hyvän olon huoneita. Niihin hurmaantuu, kun niihin menee ja tämä on siis meidän asiakkaiden puolta, ei minun puolta. Tosin minäkin mitä kovin paljon rakastan, koska siivoan ne. Mut sen... Äsken avasin yli just suuni, että mä menisin lähteä kisakeskukselta tuonne Repovedelle päin polkemaan, mutta mä sain se teiltä kuullakin, että tässä lähtee ihan vierestä polku puista siltaan myöten tuonne Repovedelle päin. No. Kyllä, tämähän on niin kuin hyvällä paikalla, että esimerkiksi niin etelästä kuin pohjoisesta, jos tulet junalla, niin sä itse asiassa voit lähteä suoraan siitä luontopolulle. Ja se kulkee tuolta järvenrantaa pitkin ja saapuu tähän Villa Auroran nurkille. Ja tästä sitten jatkuu tuonne Repovedelle ihan, että on tämän reitin varrella. Mutta tosiaan suuri kiitos kahvista ja puhelimestä ja neuvoista, niin mä lähden tuonne poluille ja oikein loistavaa kesää. Joo, samoin. Sitten sitä ollaan reitin alkupisteessä. Vähän muuttui suunnitelmat, kun kävin Villa Aurorassa. Vähän kattoo paikkoja ja tutustumassa mestaan, niin sain sieltä kuulla, että tästä Taidekeskus Salmelan edestä lähtee reitti suoraan polku kohti Repovettä. Niin mun ei tarvitse tonne kisakeskukselle lähteä menemään, vaan lähdetään sitten täältä. Kisakeskus asuu tuolla. Villa Aurora on tossa ja me ollaan noilla hujakoilla. Niin mä lähden tästä fillarireittiä pitkin etenemään.
se olisi retki päässyt käyntiin. Mitäköhän me ollaan tultu? Kahdeksan kilometriä. Yllättävän hankalaa polkua välillä. Hidasta, mutta mihinkäs meillä kiire? On vähän märkää ja kivikkoista ja juurikkoista ja tällä lastilla ei kauheat kyytiin mennä. Mutta niin kuin sanoin, niin mihinkäs meillä kiire? Tosi hyvä fiilis. Tuuli vaan soi puissa ja linnut lauleskelee. Pääsin säikähdyksellä siitä sateestakin, että en päässyt kuin pari kilometriä, niin sitten sadevaatteet vaan pois niskasta. Ja ei siis tullut pisaraakaan sen jälkeen vettä, kun ne vaatteet päälle sai, mutta niin siinä usein käy. Mutta parempi pelata varmaan päälle kuin kastella itsensä. Nyt pysähdyin maitolaiturille. Vähän evästämään pähkinää ja vähän ottaa juomaa tossa noin, niin sitten taas matka jatkuu. Maitolaituri ei ollut kuitenkaan pelkkä tonkkakoroke. Se oli ainakin istuin, odotus- ja treffipaikka, pysäkki, sadesuoja, ilmoitustaulu, tienviitta ja maanmerkki. Maitolaitureilla oli varsin monenlaista käyttöä. Jotkut katetut maitolaiturit saattoivat olla käytössä ympäri vuorokauden, toimien leikkimökkinä, lemmenpesänä, taukotupana, yömajana ja niin edelleen. Wow. On vähän kiikkerät lauteet, mutta eiköhän ne sen verran mun painoa kestää. Joten se toimii mulle nyt eväspaikkana. Kyllähän tänne saisi niin majankin tehtyä, jos pahasti sataisi tai myrsky yllättäisi. Ihan hauska mökki tässä tien laidassa. Kohta jatketaan. Jaha, matka on jatkunut ja päästiin tämmöiselle julmetulle siirtolohkareelle. Sen pienen lammenrantaan. Tarvii vähän tuossa lammessa huuhtaista kinttuja, kun tuosta kura lätäköstä roiskas aika hyvän mällin pohkeeseen. Aika komeen kokoinen toi siirtolohkare. Siirtolohkareissa on ihmisen sivuprofiili. Kivinen toteenihahmo. Ei kuitenkaan näyttäydy milloin tahansa, vaan tarvitsee esiin tullakseen sopivasta kulmasta lankeavan auringon valon. Parhaiten kasvot on erotettavissa aamupäivisin. Vaikka tästä siirtolohkareista ei ole löydetty kalliomaalauksia, on niitä usein juuri tämän kaltaisissa paikoissa. Repoveden Olvaanvuorella on kahdet jyrkästä kallioseinämästä erottuvat ihmiskasvot. Ehkä juuri ne ovat innoittaneet kivikauden ihmisiä maalaamaan kallion erilaisia kuvioita. Ristinan Astuvansalmelta on löydetty peräti 3 ihmishahmoista meripihkakorua, joiden jyhkeä esikuva on kalliomaalausten yläpuolella olevassa kalliossa. Pitkälänjärven laapu. Sopivasti taukopaikalla. Täyttöviivaan A asti. Aika hyvänäköistä safkaa. Nälkä. Chicken fried rice. Siisti. Joten. Ei tuhlata vettä, niin laitetaan sen verran vaan kun tarvii. Ja sit odotellaan.
Alkuretki ollaan poljettu aika harmaassa ilmassa, mutta heti kun tuosta linkkumyllyltä lähin ajeleen, niin 200 metriä avautui tämmönen järvimaisema. Kyllä tähän kelpaa pieneksi hetkeksi pysähtyä ja katselemaan, kuuntelemaan. Järven pinta kantaa paljon, tulee moottorisaha ääniä ja elämän ääniä tälle järvelle. Saan nätin illan. Tästä on vielä 5 kilometriä matkaa tonne yöpaikkaan. Pitää jatkaa. Pääsee sinne ripustaa majaa puuhun. Kaunista. Ai. Se olisi päivä pulkassa. Reipas 20 kilometriä tultu tänään tänne Matkoslammen laavulle. Tosi kiva päivä. Tosi vaihtelevia polkuja. Vaikeeta juurakkoa. Paljon vähäsen kivikkoakin. Mutta niin mahtui sinne myös helppoa ajosta tietä. Ja valitettavasti vähän asfalttiakin. Mutta nyt sitten linkkumyllyn jälkeen niin alkoi taivas repeämään. Nyt onkin aivan sininen taivas. Tulee upea ilta viettää tässä laavulla ja lämmittää saunaa. Ja katsotaan, jos saisi pari affenta vaikka narrattua vielä tästä lammesta. Saisi iltapalaksi vähän visua. Mutta katsotaanpas vähän tarkemmin tätä mestaa tässä päiväpalassa. Olen vaikka itse valmiusta. Tämmöistä en ole nähnyt missään muualla. Aurinkokenno. Joten sä saat ladattua tarvittaessa vaikka puhelin. Täällä on johtoi valmiina, on tupakan sytyti. Ja sitten on tommonen naaras uspi, niin sä saat oman johdon törkättyä siihen kiinni. Sitten on huikea grilli tietenkin. Mutta tää on se helmi. Tiedä mikä tän oikein nimi on, varmasti ei oo käpysaunaksi. Vähän käpyltä näyttää. Tänään testataan minkälaiset löylyt tästä kamarista lähtee. Aivan oikee. No, veden lämmitin tossa kiukaan päällä ja saa pesuvedet siitä samalla. Hieno kiuvas. Tänään mahtuu 6 ukkoa näin pieneen saunaan helposti. No, saan olla akkoikin. En mä ehtinyt näyttää tohkeissani lampea ollenkaan. Näytetään se nyt vielä. Näytetään toi lampi nyt vielä, ettei mennyt ihan. Koska tää on aika komea. Pien lampi. Mitä? Kelpaa olla vai? Kelpaa. Mutta tästä jatkaa tän illan vietto Matkoslammen laavulta. Katsotaan, jos jotain kuvaa tosta vielä tulisi. Ai.
Tykkään. Aika luksusta. Pitkän päivän päätteeksi päästä saunaan. Pestä päivän pölyt ja hiet pois. Sauna on itselle aika tärkeä paikka myös semmoisen rauhoittumisen ja hyvän olon paikka. Saunassa ei saa huutaa eikä käyttäytyä sopimattomasti tai saatika piereskellä. Sauna on pyhä paikka. Ja sauna on ollut aina pyhä paikka. Saunassa ollaan synnytetty. Saunassa ollaan myös pesty kuolleet. Ja saunaa piettiin ennen oikeastaan vieläkin pyhempänä kuin tänä päivänä itse sitä pitää, koska saunoa ei saanut ennen pyhäpäivinä tai jälkeen puolen yön, koska sen jälkeen sai mahdollisesti saunatontun vihat päällä. Ja näitä vihoja, ettei niitä tulisi, niin saunatontullekin uhrattiin pieniä uhrilahjoja. Kylmän yön jälkeen, kun sain itteni ulos riippumatosta, niin astelin Lammenrantaan ajatuksissani ihastelemaan aamuusvaista maisemaa. Jokin loiskahti jossain loitomalla ja nostin katseeni huiskaisten samalla hyttysiä kasvojeni edestä. Kaukana mättäällä liikahteli jokin vaalea, osin ihmisen näköinen olento, joka näytti sukivan pitkänä roikkuvaa vihertävää tukkaansa, jonka rinnat näyttivät roikkuvan maassa asti. Säikähdin julmetusti ja nousin seisomaan, jolloin olento hätkähti valppaaksi, tuijotti hetken suuntaani ja liukui kuin vesilisko ääneti takaisin veteen. Jälkikäteen kuulin lähellä asuvilta paikallisilta, että perimätiedon mukaan Lammessa asuu naishahmoiden vedenhaltija, jonka vain hyvin harva on päässyt näkemään. Silmä lepää. Hyvin se toi juhtakin nousee, kun jaksaa työntää. On siinä lykkimistä tämmöisen mäen päälle. Mutta kun rauhakseen ottaa, hitaasti menee, niin ei se siitä. Tunkkaaminen kuuluu lajiin. Ei. Ihana seurata luonnon heräämistä. Kuunnella lintujen ääniä.
Tosi mukavasti tuli toi matka tuolta viime yön paikasta tähän. Helppokulkusta hiekka-autotietä liki koko matka, muutama polunpätkä. Ihan mukavaa vaihtelua, että ei tarvitse koko ajan mennä niin hissukseen, vaan voi välillä päästellä jopa täysiä. Tästä on tovi vielä Karhunlahteen, jossa sitten evästetään ja odotellaan Kanootti-miestä. Siirrytään vesille. Ei pöllömpi päivä lähteä kattoo vähän tuolta järviltä päin näitä jylhiä maisemia. Kyllä näissä maisemissa kelpaa. Nonni. Kulkuväline vaihtui vähäksi aikaa. Tosta Karhunsalmelta. Karhunsalmelle Kuutinkolo toimitti mulle inkkarin. Niin. Tehtiin tällä konstin vähän tästä seikkailusta monipuolisempi. Aika näppärästi tuon fillarinkin tuohon keulaan sai kiinni. Osa laukuista vaan irti tuohon lattialle ja parilla liinalla kiinni. Toimii. Joo. Ihan, kyllähän sitä satulassakin olisi viihtynyt, mutta käy se matkan teko tälleenkin, kun tuuli kuljettaa eteenpäin laineilla. Te olette? Outisen Jussi tätä Kuutinkolosta ja Repoveden polkuja yli 70 vuotta tallannut, vaikka ei passaa ikää ilmoittaa. Tervehdys. Kiitos, että lainasit mulle inkkarikanottiin mun retkeen varten. Kiitokset on minun puolellani. Sitähän me täällä tehdään. Lainataan ja vuokrataan. Sulla on aika komea vene. Niin, sulla on hyvä maku ja niin ne toisetkin kyllä sanoo, että on ihan mukava vene. Sinne mahtuu 12 asiakasta ja tällä näkee mukavasti näitä Repoveden maisemia. Kehu vähän repovettä. Repovesi on semmoinen minulle joku toinen koti, että täältä on sukujuuret ja ajattelin jo tuossa joskus 30 vuotta takaperin, että kun olin vielä silloin veturin kuljettajahommissa, että jos minä joskus eläkkeelle pääsen 55-vuotiaana, meidän eläkeikä oli silloin, niin alkaisin täällä retkipalveluita järjestämään. Ja no tässä niitä on järjestetty sitten jo reilusti 20 vuotta ja pitäisi jo eläkkeellekin jäädä, mutta on niin kiva. Hyviä mukavia ihmisiä, niin ei tästä maltaa eläkkeelle. Tämä on kesähomma vaan, ei talvella enää jaksa mitään. No niin, näkemiin. Onpas siinä ollut taas vaihderikas ja elämyksellinen päivä. Viime yönä nukuin tosi huonosti. Se on itsellä vähän kuin ensimmäinen yö pitkästä aikaa mettässä, niin on se vähän jännää. Tulee vähän nukuttua huonosti ja sen lisäksi kiusas kylmä. Se oli toi Matkoslammen laavu pienessä semmoisessa lammenrannassa notkossa, niin siellä oli Hallanvaara. Aamulla oli likipakkasta, jos ei ollut. Mä en tiedä, tuo navigaattori kepsi näytti -2, mutta ei siellä nyt mikään kuurassa ollut, mutta tosi kylmä.
en ollut ihan varustautunut niin viileeseen. Niin. Joten siinä 3:30 nousin ja aloin aamupuuhiin. Ja sehän johti siitä, että 6 aikaa oli jo fillarin päällä. Siinä eilen siinä Matkaslomen laavulla mä tapasin yhden maastopyöräilijän, se oli tullut kiipeilemästä Repovedeltä Olhavan vuorelta. Ja mä sain siltä vinkin, että kannattaa käydä kattoon. Se ei kuulunut niin kuin alkuperäisesti tuohon reittisuunnitelmaan yhtään, mutta siitä neuvosta otin vaarin. Ja onneksi otin. Kyllä mua vähän mietitytti sit, kun tuli se Olhavan vuori 0,9, että tuleeko tästä niin kuin koli 2, että oikein pitkä marssi, mutta toki tunkattavaahan siinä riitti, että sinne vuoren päälle pääsi. Sinne ei saanut maastopyörällä ajaa ollenkaan, että niin mä talutin. Eikä siellä olisi voinut tuolla mun kapistuksella ajakkaan. Ihan huikeat maisemat. Vähän niin kuin Kolin pikkuveli. Ihan mielettömät maisemat. Ei siinä niin kuin, sain tunkattua sen fillarin sinne vuoren päälle. Ja suu vaan loksahti auki ja katselin vaan pitkään sitä kaunista maisemaa. Metsää silmän kantamattomia. No, sieltä kun mä pääsin alas sitten laskeutumaan ja kävin sitten siinä Olhavan vuoren alapuolella kanssa. Siinä oli joku nuotiopaikka, hirveä nälkä oli, niin kävin evästämässä vähän siinä. Ja niin, näin sitten sen vuoren alaltakin päin. Ja kattelin samalla, kun siinä oli porukka kiipeilemässä. Vaikuttava. Ja Olhavan vuorelta sitten mä jatkoin matkaa, siitä enää pitkä matka ollutkaan, niin Karhunlahteen, johon toi Kuutinkolo toi mulle kanootin. Kuutinkolo Jussi, ja saan kyllä pitkälti kiittää tästä päivästä. 70 herrasmies antoi vinkkejä, kertoi elämästään, kertoi Repovedestä. Mut Jussi ansiosta mä oon tässäkin. Mulla on oma saari. Jussi oli joskus ostanut tämän saaren itselleen ja sanoi, että mene sinne, että siellä saat rauhassa olla. Ja niin saankin, ei ole muita. Tää on tämmönen, en mä tiedä, hehtaarin kokoinen. 10 minuutissa kävelee ympäri. Niin sanoi, että jos joku tulee sinne saareen, niin sanoi, että se on sun saari. Niin tää on nyt mun 1 tai 2 yötä. Katsotaan nyt, mitä se huominen tuo tullessa. Metsä isonemaan, puut kasvamaan ja naava roikkumaan puistoni. Oli ilo tunkata fillaria ylös kapeita polkuja. Tuntui hyvältä tää päivä. On tää paikka, tää Repovesi. On. Mä tykkään niinku tämmöistä jylhistä erämaamaisemista, paljon kallioita, rotkoja ja jyrkänteitä, niin se tuo semmoista erämaafiilistä, mystisyyttä, alkukantaisuutta. Minne se? Aurinko laskee mailleen. Kun ajattelin, että mitä mä niin kuin tämmöisistä maastopyöräretkeilypäivistä kerron, kun eihän tää, niin kuin, mä vähän epäilin itteeni, että ei kohtaa ihmisiä ja että mistä sitä riittää kerrottavaa, niin on toistepäin. Tapahtuu niin paljon, että jos ei niitä kirjoita ylös, niin ne unohtuu. Joten
kohta kun riippumattoon kömmin, niin muistilehtiö lähtee esiin. Laittelen vähän päivän tapahtumat ylös, että mitä sitä tulikaan tehtyä, kenenkaan juteltua ja mitkä oli fiilikset. Jes, hyvää yötä. No niin, se on hyvää huomenta. Päivä alkaa heti lämpöisenä. Tyynenä, itikoimattomana liki. Joo, nyt ollaan Repovedellä siis. Eilen tulin tänne ja tänään olisi tarkoitus lähteä kiertämään semmonen toi Repoveden polkupyöräreitti, 20 kilometriä. Ja käydä Mustamäen vuorella vähän näkötornissa. Ja jälleen kerran aistia, tuntea, nähdä, kokea luonto semmonen kuin se tänään on. Rohkeasti vaan eteenpäin. Nousee.
Jaksaa. Maastopyöräily on monipuolinen harrastus. Tässä kohti on aina hyvä muistaa se, että jokaisen ylämäen jälkeen tulee alamäki. Katsotaan vaan kuinka paha se sitten on. No niin. Eihän se niin paha ollutkaan. Pitäisiköhän vielä roudaa fillari tonne ylöskin? No niin. Mitäs te näistä maisemista sanotte? Onko tästä se sanonta, että vihreän kullan maa? Toivottavasti se ei tarkoita pelkkää rahaa, vaan jotain niin kuin sydämellisempää, luonnonläheistä, luonnon arvostusta. Koska sitä toi on, vihreä kultaa. Nostat sen selkänojan ylös. Joo. Noin. Sitten ottaa sen tähän kanssa penkkiä ja penkkiä eteen. Joo, mutta että kun sieltä mahu sinne, kun sieltä saa lukkoon. Ja sen takia sieltä saa lukkoon sitä penkkiä. Eikö? Joo, mutta kun se istut siellä takaan. Että se vähän eteen. Sitten menet takaisin sinne. Menet sinne takapenkille nyt. Ihana viileä tuo metalli. Haluat Hei, sehän mahtuu. Näppärästi fillari on kasas. Ja matka Pilkanmaata kohti alkaa. Sain kyydin siis Pilkanmaalla. Ja nyt tässä Kymijoen rannassa Pahanvirran kohdalla majailen vielä yhden yön. Ei tee mieli vielä lakanoihin lähteä, kun on retkimeininkiin päässyt. Riippumaton löin tonne pusikkoon ja ajattelin, jos tässä vähän kalastais. Tuliskohan tästä nyt? Soisko ahti antimiaan? Mut kyllä upea homma, niinku tommonen kiltteys ja avuliaisuus, mitä sain kokea. Eihän tommosta tapahdu tänä päivänä. Mä mikä niinku on teema mulla tässä fillaripäiväkirjahommassa on se niinku ekologinen kotimaan matkailu, että halus mennä julkisilla kulkuvälineillä ja heitin sitten jossain kohti ihan vitsilläkin, että puolittain vitsillä, että pitäähän sitä liftaamistakin kokeilla. No, jäähän se liftaaminen vielä kokeiltavaksi, koska eihän nyt tarvinnut edes sormeen nostaa pystyyn.
tämmöiselle karvanaamalle ja likaiselle fillarille ja kamoille liikeni kyyti pienestä autosta. Laitetaan hyvää kiertämään. Annetaan sydänten sykkiä, sanoi eräs rouva, kun sieltä Mustanlammin vuorilta tulin taluttaen fillaria alas. Kehui hänelle, että oli sykkeet noussut korviin, kun kipusin sitä toista rinnettä ylös sieltä. Sykettä elämään. Näin se on. Pitäähän sitäkin lihasta reenata. No, vihoviimeiset jaarittelut jää sitten varmaan sinne kirjaan. Niin paljon ehtinyt tapahtua ja sattua, että ei millään muista. Että niin. Mutta joo. Jatketaan huomenna vielä. Hyvää yötä.